Suomi Natoon, kyllä vai ei? Kyllä. Kyllä, miksei? Turvallinen ratkaisu. Okei, okay, kiitos paljon. Pakka kysyä, Suomi Natoon, kyllä vai ei? Kyllä. Kyllä, miksei? Turvatakuut. Kiitos paljon, kiitos. Suomi Natoon, kyllä vai ei? Kyllä. Kyllä, miksei? Kyllä. Parempi tulee turvalliksulle. Okei. Okay. Safe security. Where from? Olen hollantilainen. Okei. Okay. Suomi Natoon, kyllä vai ei? Mitä? Suomi Natoon, kyllä. Kyllä, kyllä. Miksei? Turvallisuuden takia. Okay. Niinistö sen sano hyvin. Suomi Natoon, kyllä vai ei? Kyllä, kyllä. Miksi? Turvaa. Okei, okay, kiitos paljon. Suomi Natoon, kyllä vai ei? No kyllä, tässä tilanteessa. Miksi? No, ei oikein varmaan muutakaan vaihtoehtoa. Kiitos paljon.